ihan liukumäki tyyppiseksi mennä portaat. Nousee, nousee. Portaissa on melkoinen liukumäki kyllä alaspäinkin. Täältä pitoa riittää. Yllättävän helpollahan siitä selvisi. Yllättävän helpolla selvisi. Ei ole mitään kivimykylöitä. Thank you.
polku on lähtenyt menemään tuolta portaiden vierestä. Mm-hmm. No portaatkaan nyt niin pahalta nää. Ei täällä oikein pitoa ole. Vähän vaikea. Hui. On hieno väli. Unehtavahan se on. Vähän tässä ehkä kaipaisi semmoset irtopiikit kenkiin. Pääsi sieltä ylös.